trust only in the Force. Semmonen nopea laatikko sieltä. Morjesta vaan kaikille, pitkästä aikaa Star Warsin pariin. Meikäläisellä tosiaan oli semmonen aika pitkä sairasputki tossa. Semmonen melkein about viikon setti. Se ei ollut, ei hirveästi huvittanut kuvailla ja vieläkin on vähän sen tota kröhää, mutta hei, rajansa kaikella, eiks vaan? Ja kyllä mä mun mielestä pystyn nyt puhumaan ja pelaamaan teidän kanssa taas. Joo, takaisin Star Wars ja se Metro Sam DLC. Tässä vaiheessa, kun tää video mä kuvaan, mä en oo kuvannut Sam's DLCtä vielä, mä en tiedä kumpi tulee nyt ensin. Mutta sitäkin ootan innolla. Se saattaa olla aika pitkä, mulla on semmonen viba. And decapitation. During the Clone Wars, the Night Sisters made a deal with a Sith Lord who betrayed their trust. In the end, they were nearly wiped out in a massacre. Dathomir is a deadly place. We should be careful. Mä oon parilta muulta, ketkä tätä peliä on kanssa pelannut, niin ne on kertonut, että Dathomir on se niinku the place. Että sitä pitää, että sinne voi mennä heti alussa, mutta se ei todellakaan kannata. Se on tavallaan se, niinku Dark Soulsissa on se hautausmaa. Oo, tää paikka huutaa sithiä. On the ship. Indoors. I got walls. I got Jedi. I'm fine. Juu. Saat ihan fine. Niinku... vaikka se ei ois, niin toi siis näyttää ihan sith-temppeliltä jo. Onko näin? I want you to know the difficult challenges ahead. I can handle it. I know what you can do. I'm not denying that. And I know what has to be done. I've done it before. Cal, even the strongest of Jedi. I'm not Trilla. I'll be fine. I know you're not. I didn't say that. I'm not asking you to say anything. It's okay, Seer. Really. Just be safe, Cal. That's all. Meillä on kaikista voimakkain kyky. Force user kyky. Meillä on logiikka meidän puolella. Voiko tästä kiivetä? Tää näyttää ällöttävältä. Mitä tää on? Stop it. Jos seinät alkaa puhumaan, meille tulee, että hei, miten olisi, jos olisit Sithi, hei, tai niin kuin tulisit vähän Darksidea, vähän Inquisitori Calle, miten olisi, niin me ollaan vaan silleen, ei. Ja nyt joku spämmii mulle Steamissä, pikku hetki. No niin, se on nytten, älä häiritse tilassa. Mitenkäs me päästään tästä eteenpäin? Häh? Onks vähän dumb? Mä kun mä en oo pelannut tätä taas, oo varmaan tää polku täällä, missä on tämmönen hieno lippukin. Mut joo, hei, mitenkä teillä tosiaan menee? Mulla oli... Niinku, ei sentään... Wow! Okei, okay, joo, it's bullshit. Meikäläinen tosiaan sai tämmösen erittäin ikävän flunssan tossa vähän aikaa sitten. Muutama päivä oli siis melkein ihan voimaton olo ja pitkästä aikaa oli pikkasen kuumettakin. Ei sentään nyt ihan sentään mihinkään koronaan mennyt, mutta tietenkin sitäkin tässä nyt pitää kyllä varoa, kun ulkona käy ja kaupoissa. Käsiä pitää pessä. Se on hyvin pieni temppu, mitä voi tehdä. Ihan vaan yhteisen hyvän vuoksi. Käsienpesu, se on ihan jees. Vessapaperia en ole joutunut vielä ostamaan 15 miljoonaa pakettia, niin kuin kaikki muut nyt yhtäkkiä on sitten päättänyt tehdä. Mä ymmärrän, että se pointti taitaa siinä olla se, että mikäli tää koko koronahommeli menee pahaksi ja joudutaanhan oikeasti olemaan kotikaranteenissa viikkoja,
Niin et sä nyt varmaan kuitenkaan tarvitse 17 pakettia vessapaperia sitä varten. Vai onks yhtäkkiä kaikki saanut jonkun idean, että ei hitto, jos me joudutaan olemaan sisällä paljon, niin me aletaan vaan paskomaan vielä enemmän kuin normaalisti. Siinä vaiheessa, jos kuukauden aikana sä joudut käyttämään niin kuin 10 pakettia vessapaperia, niin sulla on jotain muitakin ongelmia kyllä sillä. Okei, mitä nämä ällötykset on? Wow. Bidi vaan vetä sen sisäänsä. Daneback Spider. Capable of launching ranged attacks of venomous saliva. Upon death, corpse will emit a toxic acid. Okei, ei pitää mennä niitten lähelle, kun ne puhkeaa. Kylläpä on taas poikkeuksellisen ällöttävän näköinen paikka. Joo, mitäs kaikkea muuta mulle kuuluu? Nio 2 julkaistiin, sen sai kuitenkin käsiini. Se on ollut aivan mahtava, joku 10 tuntia ollaan kaverin kanssa koopissa klokattu jo siihen. Todella siisti. Doom tulee viikon päästä. Mä pelasin Titanfall 2 läpi. Aloitin itse asiassa uuden läpipelun siitä jo tuolla Master-vaikeustasolla. Mä olin kuullut, että se on hyvä, mutta mä en silti ottanut, että se olisi niin helvetin hyvä. Se on siis oikeesti, se etenkin kun se nyt PlayStation Plussaa tuli, niin jos olette kleimannut sen, mutta ette ole vielä pelannut, niin ehdottomasti suosittelen. Titanfall 2 on vitun siisti. Sehän on samoilta tekijöiltä kuin tää Star Wars ja vanhoilta Call of Dutyn tekijöiltä, niin sen kyllä huomasi siinä gameplayssä myös. Ihan loistava kampanja. Multiplayeri mä oon testannut yhden matsin, minkä voitin. Olin MVP. Haha, ego. Lopetin sitten huipulla, en oo pelannut sen jälkeen. Mut se multiplayerikin oli tosi hauskaa. Se liikkuminen on tehty aivan loistavasti siinä. Kaikki seinillä juoksu ja sen sellainen. Ihan siis mestarillisen hyvin tehty. Resident Evilikin on enää kuukausi, ai että. Tässähän tulee ihan hirveästi kaikenlaista peliä. Mun pitää varmaan alkaa pitää pikkasen kiirettä tämän Star Warsin kanssa, koska tässä on mennyt nyt kieltämättä aika kauan. Ja tietenkin mä haluan päästä pelaamaan kaikkia näitä uusiakin pelejä sitten. Joitakin tänne kanavalle myöskin, tosin mä en vielä tiedä mitä. Esim. Final Fantasy? En ihan tiedä siitä. Niin sekin muuten on tulossa. Hetkinen, eikö se Javin Prime? Itse asiassa voitais vaikka vaihtaa tuohon. Fine, näyttääkin vähän ruosteiselta. Otetaan joku muu. Joku, mikä sopisi tähän meidän nykyiseen. Ei oikein okay, mikään. No ehkä toi. Pidetään toi. Mitä mä olin sanomassa? Niin, eli ootas nyt, se tulee Doom. Niin kuin nyt tuli Nio. Sitten sieltä tulee Doom. Sieltä tulee Resi. Sitten Final Fantasy. Varmaan vielä jotain muuta, mitä mä oon unohtanut. Mutta mä sentään sain pikkasen mun pelikirjastoakin hoidettua pois. Mä sain platinoitua nimittäin Death Strandingin. Se peli on, mä olen nyt done sen kanssa. Se oli hiivatin siisti ja hieno kokemus, mutta enää mulla ei oikein ole syytä sitä pelata. Ehkä jossain vaiheessa tulee halu pelata se peli uudestaan läpi, mutta mun saldo sille on nytten täynnä. Mut se on todella hyvä. Mä ihan ehdottomasti kyllä suosittelen testaamaan sitä. Jos se vähän arveluttaa, niin ottakaa, että se on halpa. Okei, nää tyypit tykkää sylkeä tätä niitten paskaa. Ja jos tohon happoon menee kävelemään, niin sekään ei oo tervettä. Ja nyt mä voin heittää mun valomiekkaa kai enää. Noin. Joo, ei pidä vaan jäädä hengaamaan noitten ruumiitten lähelle. Tosta pätkästään toi. Näin. We're not doing too bad, huh? Mikäs kolo siellä? Mitäs kaikkia te meinaatte näistä uusista peleistä hommata? Tästä tulee ihan hirveellä syötöllä nimittäin pienen ajan sisään niitä. Code Veinikin mulla on vielä kesken. Se on semmonen, minkä mä kuvittelin pelaavani läpi ennen kuin Nioh 2 tulee, mutta en mä saanut aloitettua sitä tarpeeksi ajoissa sen jälkeen, kun mä olin saanut platinoitua Death Strandingin. Jakutsaa HD Collectioninkin mä oon hommannut, mutta se on muoveissa vielä. Hetkinen. Get out of here. Pikkasen pitää palauttaa tätäkin peliä tonne selkärankaan kontrolleja ja muitten suhteen. Asia ei myöskään auta yhtään se, että mä oon pelannut Code Veinia, nyt taas Star Wars ja Nioh 2 samaa aikaa, koska kaikki on kuitenkin Souls-likeja, mutta niissä on vähän erilaiset kontrollit. Tästä voi pudottaa tuu alas. Oliks tää vaan? Tässä on vaan. Joo, okei. Noilla seinillä ei voi juosta. Titanfallissa oli se hienoa, että se seinäjuoksumekaniikka siinä on sellainen, mitä sä voit aina käyttää.
Lähestulkoon ihan joka ikinen pinta siinä pelissä on semmoinen, mitä pitkin sä voit juosta. Todella hyvä. Harmi, että sitä ne ei soveltanut tähän. Tosin tietenkin se on myöskin kenttä. Oho! Ei! Astuin sitten siihen palavaan räkään, voi ei. Mutta sehän on oma asiansa kenttäsuunnittelussa tietenkin, ja sitten niinku, ja siinä kun sä saat uusia kykyjä, että minne sä pääset, mitkä alueet on aluksi lukittu sulta, evätty, niin se, että sä voit juosta vaan tietyillä pinnoilla, niin siinä on järkeä siinä mielessä. Se olisi vaan kivaa, että samalla tavalla kuin siinä pelissä, niin tässäkin voisi hyppiä juosta ihan vaan missä haluaa. Pitäisiköhän meidän kokeilla kiusata tota? Se näyttää takaapäin joltain pieneltä rankkurilta. Hey, you little bitch! Minne se menee? Aas, tappanut hämiksi. Ehkä se on kaveri. Hei, tuolla on juttu sisällä. Päästä sisään. No niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Oh, tähän mä kuolin. Oh-oh. Kotse, tyyppi tulee mun selkään varmaan monottamaan mua. Jep, sieltä se tuli. Okei, toi todellakin vihaa noita hämiksiä. Se ottaa ne ensin. No sehän ei kyllä haittaa mitään. Jos noin kato sylkee sen päälle, niin se tekee... Ai, okei, nyt se liukuu tosi ikävän näköisesti tänne. Take this. Ai, hitto, se follow-uppas vielä. Hei. Oh. Niin tääkin vielä kuollessa ehkä hyökkää kerran. Nydak. Uphold a strong defense against its aggressive and relentless attacks. Easily thrown off by repeated parries. Okay. Se on niinku rankkurin ja pumpan risteytys. Mikä on vielä tyhmä. Okei, mites me päästään sisään? Sillä varmaan pitää... Hetkinen, selvästikin tosta. Pitääks mun tehdä joku... Joku kikka kolmonen tuolta yläpuolelta. Mä sanoin, että etit tässä suora tie vaan tonne sisälle, mutta hei, tuollahan on hemmetti soikoo tommonen... Se antaa lifea tai lisää forcea. Pakkohan semmonen nyt on kerätä. Ei, voitko vittu oikeesti olla purematta koko ajan? Noin, hyvä. Kahdesta ne vaan putoo. Tosta noin. Silleen tylysti. Se World of Horror-peli sai myöskin päivityksen. Oh, hei, mun pitää töniä tää siihen ja hypätä tän päältä, eiks vaan? Joo, no niin. Joka ton moottori vähän kylmänä, niin aivotkin lähti hitaasti käyntiin. Piti vähän hetken aikaa hehkuttaa. No niin. Tästä näin. Oh, easy peasy, lemon squeezy. Olikohan meillä mikään nyt yhden päivityksen päässä? Yes. Hyvä. An outsider, not from this planet. The outsider. An outsider was here, not a night brother. I sense something familiar. Ah, okei, se meidän mestari on ollut täällä. Calling it now. Shortcut? En nyt sanois tätä niinkään shortcut, koska enhän mä pääse tästä ylös enää. Vai pääsenkö tästä? Ootas. En mä tiedä, ehkä tosta voi yltyä, mutta en näe tota shortcuttina. Mennään katsoa, mitä täällä on. Tässä kartta muuten sanoo. Ah, kartta sanoo, että meillä on 200 erilaista suuntaa, minne mennä. Ah, löysikö se lisää kasveja meille? Mushlings. Mushlings are an essential ingredient in the ink Night Sisters and Night Brothers use for their tattoos. The mushlings pods are boiled down until they become a thick yellowish paste. From there, clay, ash, or other pigments are mixed in to create a variety of colors.
Wow, epic, käsityötä, käsityökurssi, artisaaneja, wow! Rättikässä. Okei, toi mistä me avattiin toi oikoreitti, niin siellä on yksi reitti, minne mennä. Yksi sitten menee tuonne meidän aluksen alle. Veikkaan me voidaan vaan mennä tohon, missä toi oikoreitti oli. Tästä näin. Onneksi käytiinkin hakemassa toi Force-hommeli. Hetkinen. Mikäs pointti? Tämähän vaan vie takas alukselle sitten. No mapataan se nyt kuitenkin. Joo, Sere, mä kävin siellä. Ei ollut mitään, ovi oli lukos. Eiköhän lähetä himaa. Perustetaan meidän oma Jedi-klubi with Blackjack and Hookers. Vai miten se Bender sano? With Blackjack and Blow. Toi oli toi varoitus, että älä tuu tänne! No sä se aina löydät jotain mielenkiintoista. Mitä nyt? Hyvä, että löysitkin. Slice and dice. You make that look easy. There's something in there. Cool. Ja siinäpä se kaikki oli. Okei, hyvä. No niin, minkälaisia putseleja tällä kertaa vielä on vuorossa? Vai olisiko se ihan suoraan vaan vaaraa, taistelua ja seikkailua? Seems abandoned, but... Uh-oh. Näkymättömiä. You trespass, Jedi. You must be a Night Sister. I had heard you were all dead. Not all. Dothamir is forbidden to you. Leave at once. Well, I'm afraid I can't do that, but perhaps we could help each other. You see, I... Easy. I'm not your enemy. Your actions say otherwise. Wait, hold on. I'm not here to... Mitä? Hei, onks noi muuten samaa rotua kuin nää kuin Darth Maul? Wow! Okei, mä olin valmis juttelemaan. Me oltiin täysin avoimia juttelulle. Mutta nää on sitten vaan Uga, uga, buga! Löit hämähäkkiä pihalla! Time to die, Jedi! Noin, onneksi olkoon, se on nyt kuollut. Noin. Onneksi olkoon. Se on se valintojen maailma ja silleen, eiks se? Näitä ei voi skannaa tai mitä? Ah, nyt voi. Joo, kato ruumi. Saa, mistä se tuli? Skill point. No niin. Skilled and nimble, strong defenses advised, including mindful opportunities to strike. Dodge their unblockable overhead attack. Night Brothers are a male warrior subspecies of Zabrak. Se taisi olla se Darth Maulin rotu. Koska kun mä pelasin Star Wars Galaxiesia, niin mä silloin tein saman rotusen kuin Darth Maul oli. Se mun hahmon nimi oli Kralmen Rokso. Mä keksin sen itse, nimi oli oma keksimä. Mä olin niin ylpeä siitä silloin joskus, 10-11-vuotiaana. For centuries their simple society was governed by Night Sisters, witches that ruled the planet but were decimated during the Clone Wars. Territorial and extremely hostile to outsiders, fighters in their ranks are highly acrobatic, agile and proficient in a variety of mixed combat. Okei, no. Nyt on dead. Congratulations, you played yourself. Toi on oikea suunta. Joo, varmistetaan. Että missä tässä mitä? Your actions speak otherwise. Siis, mitä mä tein? Mitä mä tein väärin? Sä kävelit pyhään huoneeseen, minkä sä et tiennyt, että se on pyhä. Niin nyt me tapetaan sut. No ei, hyvä. Nyt ihan voidaan hyvissä mielin sitten puolustaa itseämme jatkossa. Että ei siinä mitään. Tuolla on jotain, mitä mä haluun. No tästä sinne kyllä ei hypätä. Yksi skill pointti. Antaa niiden kertyä vielä. Meillä oli siellä jotakin, mitä me haluttiin, mutta se vaati useamman skill pointin. Aika varmasti.
piikkejä. Hitto vie, tää mesta on niin tämmönen jäykkäkouristuksen näköinen paikka. Okei, me nähdään jo toinen meditaatiopaikka. Tuli vähän Blight Town mieleen. Joo, Juri Loventhal! Miksi sä menetit? No joo. Au! Hei hei! Milloin me saatais semmonen K-18 Star Wars-peli, missä tää valomiekka kans leikkaa ne raajat irti silleen, niinku niitten kuuluukin. Semmosen haluaisin. Okei, tää ovi ei varmastikaan aukee. Jep. Ei se oo, sorry, kokeilin kaiken. Ei, sitä ei vaan saa auki. Rikotaan samalla niitten kaikki perhekalleudet täällä. Oho! Mitä? Mä oon se, niinku kuka on ajattelematon. Hei, mitä vittu se kosahtaa, kun se lyö sille? Yes, I can. Ohi. Shit. Mistä kepeistä teidän työkalut on tehty, kun ne kestää valomiekkaa noin hyvin? Rip. Joo, siellä loruilla on jotakin tosi järkevää ja mielenkiintoista kuulosta. Anteeksi. Mä inhoan tehdä tolleen. No niin teit. Ui! Ei mikään paras paikka tapella. Next! Asshole! Okei, tuus nyt tänne. Tuossa on nössö kaveris, voi jäädä sinne venaamaan. Voit kertoa sille sitten hienosti, miten tapoit mut. Rehennellä oikein. Kato nyt, kun ei kuvaa videoita viikkoon, niin unohtaa, miten puhutaan. Niinkö tosiaan? Sä voisit myöskin pelastaa vaan sun kaikki kaverit sillä, että sä vaan niinku lopettasit sen hyökkäämisen ja menisit sanomaan niille, että hei, se jätkä ei ehkä halua. Oho! Oli kyllä, se on... sinne meni! Kato, se pakeni! Ehkä se meni kertomaan kaikille muille, varoittamaan, että minkälainen hirviö on vastassa. Archer, Society of Male Warriors, the Night Brothers are a species of Zaparax based on Dathomir, bla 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 bla. Deadly accuracy, bla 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 bla. Hei, kato, niillä on tämmösiä täällä. There you go. Oh, you found something. Jee, uusia värejä meidän halukseen. Hei, mä voisin ehkä käyttää itse asiassa tätä. Juri Loventhal, get down here this instant! No. Niinkö?
Pitäis tässä jotenkin... Onks tuo ajoitus vähän tarkempi, jos sä käytät tätä kaksipuolista valomiekkaa? Kaksi teräistä valomiekkaa, sori. Tosta voi hypätä, jos haluu, jee. Ei, kun mä voin kato hypätä tähän päälle tosta. Noin. Mikä siinä on, että tuommoiset unkapunkaheimot on aina, ne jotenkin, niillä ne täysin puuttu tuo tommonen itsesuojeluvaista. Sen tämän stormtrooperit on sellaisia, että ne ymmärtää olevansa vaarassa ja ne tekee parhaansa, niin kuin yrittää taistella tälle. Ne tiedostaa, että ne tulee mitä luultavimmin häviämään. Jotkut niistä, ne komentajat ja tietenkin nämä birdstrooperit, nehän on sitten eri juttu tietenkin. Hetkinen, minne mun pitäisi tästä mennä? Ah! Pudottautuu alas. Hello! Kukaan ei opettanut katsomaan ylös nämä ikinä. Fuck you. Noin. Oh, ei! Oh, dodge! Get out of dodge! Mut nää on sit sellaisia, että nää tulee ilman paitaa rehyyn kuin Risun kanssa tonne, että you will die! On täysin käsittämätön idea, että mä häviäisin sulle, Jedi, jolla on Force ja sillä on valomiekka. Ja sit ne ottaahan vitusti leipää ja sosin. He on luonnonva... Darwin korjaa helvetin nopeasti talteana tommoset. Okei, kukas... Mitä? Kukas sinä oot? A fellow wanderer. As oot. Met the resident night sister, but... At night most, you're alive. Ootko sä se outsider, kenestä me löydettiin... Vinkkiä. Vihjettä. Jälkiä. Who are you? No one to fear. Just a traveler. Studying the nature of extinct cultures and dead philosophers. You study the Night Sisters? I study many things. But yes, that Night Sister, well, she was only a child when the war came to this world. She had to watch her whole family perish. What do you know about those ruins? Ancient beyond belief. The Night Sister and her warrior kin were seduced by the power that lurks within. Avoid the ruin. Or suffer the same fate. Nää. Me sukelletaan pää eellä sinne. Kuka sä oikein oot? How long have you been here? Long enough. This world provided a sanctum when I was in need, shelter when I was weak, and enlightenment when I was lost in the dark. Okei, älä hengitä mua päin tolle. Right. You know, koronavirus ja niin edespäin. Okei. Varmistan vaan, etten missaa mitä. Tässä alhaalla esim. Mä laittaisin tänne jotain piilo. Hei, workbenchi. Voidaan tsekkaa ne uudet osat, mitä saatiin. Sitten täällä. Okei. Öttiäisiä. Noin, kiitos. No niin, montas näitä nyt oikein on täällä. You. Noin. No, pakkohan täällä jotain olla. Skannata ehkä jotain. Aa, ei tästä pääse ylös. Jotain jemiksestä täällä. Ui! Just olin sanoa, että ehkä tää veisikin tänne. Cool. Energy from the ruins? Oisko just toi, just tota äsken mietin? Siis toi on todellakin joku Force-äijä, ihan siis selvästi, mutta
No se, siis se näyttäisi diilaavan ihan hyvin. Tuleeko se juttuun näiden paikallisten kanssa?